On aamu. Mitäs voisinkaan tehdä? Mitäs kello on? 9:30. Enhän ennen ole nukkunut näin pommiin vielä. Menenpä en mene keittiöön. Menen pukemaan. Laitan tuon mekon päälle. Onpas tämä ainoa. Noin. Ja vielä ripsiväri. Se on tuolla ylhäällä. Ui. Tippuikin. Noin. Tän kaappi kiinni. Ja keittiö. Kuulinpa melua, mitäs kello on? Kello on jo 9:30, vaikka mitä. Keittiöön. Ai, sinä oletkin jo herännyt. Kyllä, äiti. Onko Mimi herännyt? Ei ole, Siiri. Mutta iskä nukkuu vielä kuin porsas. Se on kauhea. No niin, se onkin kauhea porsaspeliä. Kyllä se varmaan sieltä kohta herää. Ja niin varmaan Mimikin. Menen herättämään Mimi. Mimi, herätys. Äiti. Miksi sä herätit mun näin aikaisin? Mitä kello on? Et sinä edes tiedä kellon aikoja, Mimi. Tulepa nyt, äiti nostaa sinut. Äiti, kato mun pallo. Se on tossa noin. Tai se on mennä. Pallo vielä isosiskon huoneeseen. Mutta kun mä en tiedä Mut mä en mulla ei oo lupaa mennä sinne. Mutta pallo täytyy hakea. Oho. Mimi, tulepa nyt syömään. Joo, äiti. Joo, äiti. Ja jätä se pallo sinne. Mä menen viemään sen yläkertaan. No niin, nyt mä menen syömään aamupajan. Hyvää huomenta. No hyvää huomenta itsellekin. Yhteistuumin. Lappu.